No niin, nyt sitä on tultu kotiin ja tässä ollaan laittamassa kiireesti pyykkiä pyykkikonetta päälle. Herkian pyykkikoneen peseen tästä ennen kuin mä ajattelin lähteä pyöräilemään. On niin saakoti hyvä ilma, että nyt on pakko lähteä pyöräilemään. Nyt keritään vielä peseen pyykkiä ennen kuin lähdetään pyöräilemään tästä. Ja tässä on kauhea kiire, kun illalla tulee dokumentti taas illalla 9:00. 9:00 jatkuu dokumentti taas. Niin sitä sitten katteleen taas, että sitä ennen pitää olla käydä suihkussa, niin tässä on aika kiire kerkiä pyöräileenkin. Tässäkin menee puoli tuntia ennen kuin mä pääsen lähteen pyöräileen, pesen pyykit, sit mä otan noi pyykit pois, pitää laittaa tonne noita henkareita, että saadaan kuivuun pyykit. Ne pitää pistää nyt kuivuun. Ja kyllä mä huomasin, että kyllä se otti monille aika kovin se mun sanonta siitä lätkästä, että World Cup on perseestä, niin se otti aika koville monta ihmistä, että jos ei mua kiinnosta ottaa selvää asioista, niin mä sanon, että se on perseestä, niin se on perseestä, ja asiaa ei keskustella mistään enää jääkiekosta. Jos mä sanon, että minun mielestä MM-kisat on se ainoina oikea MM-kisat, niin ne on minun mielestäni. Jonkun muun mielestä ei ole, niin siitä ei sitten keskustella. Jos joku hermostui siitä, niin se on hänen häpeensä, ei minun, se ei ole minulta pois, mutta en sano siihen sen enempää, että mä laitan nyt noi pyykit. Kerkiän ne kattoo nyt, siivoon tätäkin kasaa tästä, mitä tässä on. Ja tämmöstä ja tällaisen takin tuli hommattua kans pyöräilyyn. Nyt on kunnon pyöräilytakkikin. Ja tämmöstä. Ja sitten mä sain itse hyvät farkut, ei oo helttahousuja. Semmoisia, että olisi hehtaarihousuja, niin nyt on hyvät farkutkin löyty. Saan ne sitten huomiseksi käyttöön, niin pitää pestä vaatteita. Tämmöstä mä jatkan tästä tätä hommaa nytten ja katsotaan kerkeenkö mä lähteen pyöräile. Tai sitten mä ajattelin, että jos mä en tänään mekkä kuin kauppaan ja tollasta. Tai sitten en mene kauppaan, mutta katsotaan nyt sitten. Mutta ei tässä sen kummempaa. Voihan sitä nyt pienen pyöräilyn tehdä tästä. Että ei tässä kauheasti ole meikäläisellä aikaa, kello on kohta 5. 1, 2, 3, 4 tuntia aikaa. Tässä on 4 tuntia aikaa enää pyöräillä ja suihkussa käydä. 4 tuntia aikaa, niin on aika kiire tulee kyllä, mutta ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kohta laitetaan puhdasta pyykkiä kuivumaan ja niillä mennään eteenpäin. Tällä kertaa. Kiirettä pukkaa, että lähtee. Tällainen video tällä kertaa, että niin ja sitten tuli vielä tämmönen Blu-ray hommattua, mikä on ihan muoveissa vielä. Elokuvia. Meikäläinen on sellainen elokuvafriikki, että ei oo ainakaan toista tuu vastaan. Ei mulla täällä yhtään elokuvia ookaan, että tämmönen tapaus tällä kertaa, että pyykit kuivumaan, pyykkiä kuivuun ja saadaan huomisen vaatetusta ja tällaista. Ja kohta sitten pitäisi aika kiireesti lähteä, jos sitä lähtisi pyörällä, tai sitten mä teen sillä, että mä vetän sen nyt kuntopyörällä sitten sen, mitä pyörällä, jos näyttää, että aika ei riitä ulkopyöräilyyn. Kun se pitää dokumenttiin, haluan ihan alusta lähtien katsella dokumenttia, yhtään ei vittis missailla. Sitten joku kysyy, miksi mä en katso Yle Areenasta, kun ei se ole sama asia katsella sieltä kuin suoraan TV:stä. Se ei ole enää suora lähetys, kun se on siellä Yle Areenassa. Näin. Kun se tulee suorana TV:stä, livenä melkein, niin se on parempi katsoa TV:stä kuin jostain hikisestä Yle Areenasta. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa mikään Yle Areena. Kun ei se ole siellä katsottavissa jatkuvasti. Kun se on sen tietyn aikaa Yle Areenassa katsottavissa. Ja sit jos et saa muista katsoa sitä sieltä, niin sä kuitenkin missaat sen ja unohdat sen sieltä kattoa. Niin sit se on mennyt pois, ei oo enää. Kun ei se ole siellä loputtomiin. Jos ei se ole Ylen arkistoissa sitten kauhean katsadun kerran takia jossain Ylen arkistoissa, että se on aina vaan siellä katsottavissa. Mutta ei tässä sen kummempaa. Näillä mennään eteenpäin ja katsellaan, mitä tämä päivä tuo tullessaan. Riittääkö aika? Aika raksuttaa. 4 tuntia on enää aikaa, kun kello on kohta 5. 6, 7, 8, 9. 4 tuntia 9 on aikaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin aika raksuttaa. Kiirettä on. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.